Silver. Sitten täällä oli... Mopa. Halloween-disko on varmasti niin hyvä, että siis musta tuntuu, että me oikeesti voida tiputtaa joku veteen. Niin tyyliin. Mut siis mennäänkö nyt jo järjestelemään, koska jos me halutaan se mahdollisimman pian, niin paras me annetaan töihin. Joo, mä siihen vähän tuota kulpitsaa. Kulpitsaa on vain tossa. Niin nyt. Tää kulpitsaa on hauska. Nyt tää tuntilista. Koska meidän pitää kyllä ekaks pyytää ehkä Annilta lupa. No joo. Moi tytöt. Moi. Voidaanko me pitää päällä? Sellainen, että me ratsastettais hevosilla yhdessä kohtaa ja silleen kaikkea pelottavaa. No kai se sopii. Kunhan ketään ei vaan satu. Juu, ei. Ja talli pysyy ihan hyvässä järjestyksessä ja hevosiakaan ei satu. Tai ette mitenkään maalaile hevosia millään maaleilla. Joo, varsinkaan millään sellaisilla, jotka ei sopeudu. Joo, mut ei kyllä muutenkaan. No Kyllä niin. se on sitten ihan sallittua. Joo, me nyt aletaan järjestelemään tätä. Juu. Joo, tosiaankin siis järjestelyä ei kuvata, koska haluan, että on teille kyllästysten siihen asti. Moikka. Okei, nyt on tää Halloween-disko. Ja mä nyt tiputan tän hämähäkin täältä. Ja noin. Mikä se oli? Kamaa. Okei, nyt mä oon täällä Kulpitsan takana. Ja tästä mä sit työnnän Kulpitsaa, kun noi tulee ulos laittaa hevosia kuntoon. Koska me mennään sitten hevosilla kans vähän ratsastelemaan täällä diskossa. Ja nyt mä oon täällä Kulpitsan takana. Toivottavasti kukaan ei näe mua ollenkaan kotona, ei vähän mitään. Onks tää oikeesti se aamuhevonen? Mua pelottaa. Toi Kurpitsa liikkuu. Kattokaa toi Kurpitsa liikkuu. Kassu oli se kummitushevonen ihan niinku tiedoksi. Jaa, Mut jossain kohtaa me kyllä mennään niin käydä. Tämä hiljapäivä jossain videossa. No, mä jotenkin sain. Moikka. Mitä nyt tuolla? Onni, se Kulpitsa oikeesti liikkuu. Oikeesti tulee kokat housut. Mä en pelkää, mennään, tuu ei. Mennään laittaa hepat kuntoon, paitsi ne on kyllä täällä. Eli ne on täällä. Ei kun eks me ratsasteta sillä tietoa? Joo, mä käyn laittaa. Ja hepat kuntoon. Se ei mitä täällä. Joo, hehehehe. Se on tullut erikoiskuvalla kanssa.
Voin ratsastaa ekatolla. Joo, me vaan eka... voin auttaa sua tälle tehtävälle. Me mennään tällä. Oo, se on. Kiitos sulle. Jatkava. Mutta hei, mitä pitää tehdä? Tällaista. Se ilmasta vähän.